paska tasan 43 vuotta sitten. Mä huomasin tuossa penkissä, että laskisi 43 vuotta sitten. Niin mä sain pyöringen lahjan, siis täytyy pyöllä hengellä kello 8 illalla. Mä oon yleensä odottanut, että antakaa isä jonkun lahjan mulle. Nyt mun ei tarvinnut odottaa sitä, koska hän antoi sen jo päivällä, kun mä ajan autolla. Sitten hän antoi mulle tosi hyvä sana. Niin hyvän, että hallelujaa, kiitos sieltä. Niin siitä niin, että mä oon odottanut, hän on mun isä. Jumala on mun isä, kun mä oon syntymän päivä, että hän antaa mulle jonkun lahjan, kun vähän odottaa. Kiitos Jumalalle. Mutta tässä mä haluan sanoa, kuinka tärkeää se on. Mä olin ennen kuin mä siis tuota täytin pyhälle, mä olin sitä ennen sain uskon Jeesukseen. Mutta sitten kun mä olin vielä tupakassa kiinni, niin mä kerran sitten mietiskelin, että hei, et sä mikään uskovainen tuli vihoneen, kun sä poltat kerran tupakkaa. Että et sä mikään uskovainen, kun aina kaikki todistit, olen vapautunut tupakasta. Ja sitten mä henkaan, mä sitten oon uskossa. Mutta mä jälkeenpäin ymmärsin, että mä olin uskossa. Mä selvästi ymmärsin, että Jeesus on kaikki mun syntini kantanut. Ja kai selitinkin siitä. Nyt kuitenkin silloin maaliskuun 24. päivä, niin menin kavereen kanssa ja silloin sain syntini anteeksi, uudistuin siis ja täytin pyhällä hengellä. Ja me aina opetettiin sitten ihmisille nämä ihan perusjakeet. Ja mä kehottaisinkin silloin, että jos sä tapaat ihmisiä, niin tee niin kuin Paavali tekee. Jos sä sanoo, että on pelastu, jos on uskossa, niin kysy näin, otitteko vastaan pyhän hengen silloin, kun tulitte uskoon. Apostolien teot 19. luku. Tai se on kirjoitettu, niin kuin saitteko pyhän hengen. Kaikkihan sanottaa, kai mua saa. No, me synnytään hengestä, tietenkin. Me synnytään jo. Mutta se on kuitenkin eri asia. Paavali kysyi heitä, ajatelkaa. Sitten kysyi, millä kastella te sitten olette kastuneet. Vastasivat Johanneksen kastella. Paavali sanoi, että Johannes kastoi parannuksen kastella. Kehoittaa ne kanssa uskomaan hänen, joka oli tullut hänen jälkeensä. Se on Jeesuksen. Sen kuultaan he ottivat kasten Herran Jeesuksen nimen. Ja kun Paavali pani kätensä päälle, tuli heidän päällensä pyhä henki. Ja he puhuivat kielillä ja ennustivat profetoja. Profetoimin lahja, se on tosi hyvä. Onko kuka muuten profetoinut itselleen? Tää. Kuinka moni täällä on profetoinut itselleen? Se on muuten tosi mukava. Se on muuten tosi innoittava ja rakentava. Se on hyvä lahja, todella hyvä lahja, että saa profetoida vajaa autoa ja profetoi itsellesi. Se on tosi. Mutta en tähän puhuta. Mä sanon vaan, että Johanneksen evankeliumissa, mä aina näytän, että hyvin lyhkässä voit opetella nämä jakeet. Kun Johanneksen evankeliumissa ehtoollispuheessa, joka on pisin puheessa, jo vuodessaan ne ei ole pisin, vaan ehtoollis, kun hän oli ehtoollisella. Viimeinen Jeesuksen puhe, jäähyväispuhe, niin hän otti siinä sen tärkeimmän asian esiin. Opetuslapselle, kun hän puhuu siinä 14. luvusta, hän sanoi, että hän lähettää pyhän hengen puolustaja. Että puolustaja pyhä henki opettaa teille kaikki. Hän johdattaa teille kaikkeen totuuteen, Jeesus sanoi. Hän sanoi, että älkää olko murheista. Ne oli murheisia, koska Jeesus sanoi, hän menee pois. Mutta ellei minä mene pois, niin ei puolustaja tule teidän tykönne. Mutta jos minä menen, niin minä hänet teille lähetän. Ja se on 16. luvussa myös hän sanoi tässä, että hän opettaa teille kaikki. Ajatelkaa, pyhä henki, voit luottaa, hän opettaa kaikki. Apostolit oli parantanut sairaan. Niin kuin Smith Nicholas Kortke, niin hän sai pyhänkin kasteen, tai millä sanoin, me sitten sanotaan se. Niin hän myös rukoili, usko on se, mikä vaikuttaa. Hän uskon kautta jokainen meistä voi tehdä sitä, mitä Jeesus sanoi, että me voimme tehdä. Ja mitä hän sanoi, että me voimme tehdä. Mutta on erittäin tärkeää, Paavali piti sitä tärkeänä. Se oli ensimmäinen kysymys siitä, että sä voit kysyä sitä, että oot sä saanut ottaa vastaan pyhän ja lahjan. Mä tiedän, että tässä on vähän sekasotku ja sit kun ihmiset saanut korvaa, oot sä saanut sillä tavalla, että sä oot puhunut eri kieliä. Että sillä tavalla täytyy eteen. Mä sanon, kyllä, jos se ihminen sanoo, että ei ole, niin mä sanon, tiedät, että sä voit täyttää sillä tavalla pyhän hengellä nyt tätä. Ja puhut kielellä, se on kaikille luvattu. Ja se, otan sitten sen apostolien 2.14, kun ensimmäistä kertaa heitä opetuslapset täytyy pyhällä hengellä, he alkoivat puhua. Ei sanota, että henki alkoi puhua heissä, vaan he alkoivat puhua sen mukaan, mitä henki heille puhuttavaksi antoi. Eli me puhumme, Jesurissa ja rampa parani. Ja riivatut lähti suurella äänellä
syntyi suuri ilo siinä kaupungissa, mutta Jerusalemissa apostolit kuulivat sen, että nämä pakanat oli ottanut vastaan Jumalan sanan, että Samariassa oli ottanut vastaan Jumalan sanan. Ne lähettivät heidän tykönsä Pietarin ja Johanneksen. Ja tultuaan sinne nämä rukoilivat heidän edestänsä, että he saisivat pyhän hengen. Sillä hän ei ollut tullut vielä yhdenkään heidän päälle. Vaan olivat ainoastaan kastetut Herran Jeesuksen nimeen. Ja muistatte, siellä oli se noita Simon, joka koi rahaa, kantakaa mullekin se vaata, kenen päälle mä käteni laitan, niin se saa pyhän hengen. Kun tiedät sen mitä, voin sanoa, että jokaisella täällä on se vaata, joka on itse vastaanottanut. Sä olet selvä veden lähe. No sitten 10. luvussa on ainoastaan yksi paikka, missä on tämä, että kun juutalaiset, eli puhuu vain juutalaisille, ja Herra lähetti Pietarin sanomaan tälle roomalaiselle sadankaimiehelle, joka on kutsunut kaikki sukulaiset ja ystävät. Ne odotti siellä. Ja sitten kun Pietari alkoi puhua sovituksesta siitä, että Jeesus on se, josta kaikki profeetat todistavat, että jokainen, joka uskoo häneen, saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta. Kun he kuuli tämän sanan, he usko. Ja mitä tapahtui? He tuli puhtaaksi Jumalan silmissä. Sen sanan kuulemisen kautta he sai syntinsä anteeksi. Sen sanan ilman mitään rukousta, ilman mitään niin kuin tällaista, mitään eteen tulemista tai muuta. He kuuli vain sen sanan, että jokainen, joka uskoo häneen, profeetat todistavat, niin saa synnit anteeksi. Ja sitten tapahtui näin, että kun Pietari vielä näitä puhui, niin tuli pyhä henki kaikkien päälle, jotka puheen kuulivat. Ja kaikki ne ympärileikatut, siis juutalaiset. Ja ne hämmästivät sitä, että pyhän hengen lahja vuodatettiin pakanoihinkin. Ja mistä he tiesivät sen? Sillä he kuulivat heidän puhuvan kielillä. Ja ylistävän Jumalaa. Sitten Pietari sanoi, että ei kaiket, ei kukaan voi kieltää kastamasta vedellä näitä, jotka ovat saaneet pyhän hengen niin kuin mekin. Ja hän käski kastaa heidät Jeesuksen, Kristuksen nimeä. Mulle kävi näin just, että kyllä mä sain. Meidän puolesta rukoit ja Veikko Pekki oli. Mä laitoin onnittelut just tuossa nopein, kun muistin, että kello on 8. Me oltiin Veikko Pekin kanssa, jos kuka tietää, on kirjoittanut tämän kirjan. Niin siellä yhdessä meidän puolesta rukoitiin. Kummassa puolen ekana oli yksi Jore ja meitä oli 3 kaveria. Jokainen meistä sitten täytyi pyhällä hengellä. Sielläkin me käveltiin Porttanin katuttiin, niin käveltiin tuonne. Meidät kastettiin kylpyammeessa sitten. Jokainen meistä vetäjä. Vaikka ei paljon ymmärtänyt. Mutta kuitenkin sitten tämä, mistä mä aloitin, että Paavali meni Efesoon ja tapasi muutamia opetuslapsia. Ja hän kysyi heiltä, mä oon raamatullinen malli. Ja minäkin kysyn ihmisiltä, että hei, ootko sä ottanut vastaan pyhän hengen lahjan? Ja se on niin yksinkertainen. Mä sanon, miten te voitte sanoa ihmiselle, että voit sä tässä nyt sanoa sitä. Voit sä tässä sanoa tällaisen rukouksen, kuinka vastaanottaa, että kuinka yksinkertainen asia se on ja kuinka lyhyt asia se on. Mä selvitän ensin aina muutamalla sanalla, mitä Raamattu sanoo, koska se sana luo sen uskon ja se sanat on henki ja elämä. Ja kun sanotaan, monesti sanon vielä siitä Korintolaiskirjeen 14. luvusta, että jos minä rukoilen kielellä puhun, niin minun henkeni rukoilee, mutta ymmärrykseni on hedelmä. Helemätä, että sun ei tarvitse sitä ymmärtää, koska siellä sanotaan, että kielä puhua ei puhu ihmisille, vaan Jumalalle. Et häntä näe kukaan ymmärrä, sehän puhuu salaisuuksia hengessä. Mun kaikki siellä Korintolaiskirjeessä. Sen jälkeen mä sanon, että rukoillaan tässä, se riippuu kuinka, millainen se tilanne, kuinka paljon mä voin sanaa puhua. Ja miten sitä kokee, mutta sieltä, siitä alueesta. Ja sitten yksinkertaisesti sanon näin, mitä me nytkin tehdään, nostaa kaikki ylös seisomaan. Olkaa hyvä, nostaa kaikki ylös. Pyysin, että olkaa hyvä ja nostaa kaikki ylös. Olen rakasieltä. Ja nyt tällä tavalla, mä ihan samalla tavalla teen, niin kuin voisin joku tuolla kadulla tai harvoin kadulla, mutta joskus näin. Niin mä sanon aina näin, että rukoilen mun perässäni niin tällainen rukous. Kun ollaan rukoiltu, niin sen jälkeen itse hengitä, otat nyt tässä vastaan hengen lahjan. Ja vaikka se on täyttynyt hengen, Raamattu sanoo, täyttykää hengen, mehän joka päivä täytetään. Mä oon aina sanonut tänään, että Herra täytä mut hengellä. Niin sit mä neuvon sitä, että kun sä vedät sisään henkeä, se on kuvanollisesti, ja kun hengität ulos, alas sanomaan sanoja, äänteitä, tavoja. Tässä jos vaikka uudestaan alat sanomaan, niin pyhä henki antaa sulla sen. Koska me saadaan se
varmasti, mikä me pyydetään. Näin Jeesus sanoi, niin, ja kun me häneltä pyydetään, niin me saadaan, ei saada tota, käännettä, vaan me saadaan leipää. Ja näin se on. Jeesus sanoi, että Jumala ei voi ohittaa kukaan. Tämä näyttää niin kuin, sitten mä sanon tällaisen, että tämä on niin kuin, mikä sinä voit tehdä sitten jollekin. Et nyt kuvitellaan, että mä oon, niin se on nyt tämä yksinen ihminen tuon kadulla. Mä sanon nyt, olen puhunut hänelle tästä työstä hengestä, ja sitten mä sanon näin, että no, sanopas mun perässäni, että kiitos Jeesus, että olet pelastanut minut. Jeesus, että olet pelastanut minut. Rakas Jeesus, täytä minut pyhällä hengellä. Rakas Jeesus, täytä minut pyhällä hengellä. Minä vastaanotan pyhän hengen lahjan. Minä vastaanotan pyhän hengen lahjan. Tässä ja nyt. Tässä ja nyt. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Ja nyt hengitätte näin. Really silver river da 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 Kiitos elämme siitä vaan siitä. Will you?